Kotkaa. 17,609. No laivassa nytkin kun ulkona ajetaan, niin ne on vain sähköuutisten varassa. Se on yksi tommonen arkki. Se riippuu kipinästä. Ei kaikki kipinä ota koko arkkiakaan. Toinen kipinä kirjoittaa enemmän. Helsinki täällä Pallas. Helsinki täällä Pallas. Ja tuulivaroituksia. Haipasta Helsinkiin laiva on merellä 12 vuorokautta. Ja työaikahan on jaettu vahtivuoroihin. 4 tuntia työtä, 8 vapaata. Nyt tämän 8 tunnin vapaa-ajan voi käyttää niin monella tavalla. Joka on kiinnostunut kirjallisuudesta, niin laivoissahan on kirjasto. Ja sitten sanotaan aurinkoinen välimeri, tyyni ilma, aurinko paistaa, kannellaan uima-allas, on sauna. Siellä on kuntosali, jossa voi pelata pöytätennistä, nostaa painoja. Että riippuu ihan itsestään merimiestä, millä tavalla hän tätä vapaa-aikansa käyttää. Kiitos. Joo, haloja. Onks apua? No, täällä on Hessu vai? Joskus kuun lopussa tai kuun alkupäivin ollaan Hesässä. Joo. Että mä soittelen sitten lähemmin kun tullaan. Oot sä saanut Audin kuntoon? Ei pelaa. Joo. Ois Terppa päässyt lomille? Oli vai? Joo, hei. Kortti! Mä oon ehtinyt vielä mitään korttia sillä lähettää. Ei oo ehtinyt. Joo. Eikä oo töitä löyty vielä. Ei oo hommia löytynyt. Joo. Joo.